No niin, hyvää iltaa taas. Jatketaan Geocacheria pitkästä aikaa. Tässä oli taas taukoa, koska tuo jäsenyys päättyi ja en halunnut sitä uusia hetkiä. Niin nyt ollaan taas uusittu ja katsotaan. Aika huono, kun ei ole kuvia. Jaa, mutta pelataan tänään tämä Suomen Burger Kingit. Niin pikaruoka tämmönen ravintolaketju kaikki tietää. Hesburgeri ja mäkkärit ja näitten haastaja. Ja täällä on joku SEO ja sitten tässä kun on Burger Kingi tässä nykyään sitten vai? Joo, täällä on dieselin hintakin alle euron, niin mä vähän epäilen, että ei ole kovin uusi kuva tämä. Mutta nyt tässä nähdään jotain sitten vihjettä. Lapinjärvi. Tuossa on kuitenkin tuo Kouvola on hyvä, niin kun, eli ollaan täällä etelässä, tuo Helsinki. Niin ollaan Kouvolassa päin, kun Helsinki on sataa. Mikä tuo Elimäki pitäisi nyt löytää, se olisi tosi tärkeä. Tai no tuo Lapinjärvi myös kyllä. Tuossa Lapinjärvi, sen löytyi suoraan, okei. Nyt niin aika hyvä saatiin tähän heti tämä alku. Tästä on 4 kilometriä Lapinjärvelle. Ja sitten on joku pukaro. Ah, tälläkin on kyltti, joo. Koivisto. Joo. Eli kutostie, no se onkin kyllä meillä tiedossa jo tuo tiennumero. Jotenkin hirveänäköinen täällä kuitenkin tämä maisema. Tykkään tästä niinkö. Tosi paljon peltoa. Ei yhtään hulluman näköinen. Ja pitkä suoraan. Tuossa lukee Scan Burger. Se on varmaan korvattu Burger Kingillä. Tästä on tullut tuolla taakse se. Oliko nyt tämä paikka tuon Pukaron paroni? Tässähän se Pukaro on sitten. Neste K. Se varmaan on tämä SEO korvattu sillä. Joo, okei. Löytyy aloituspaikka. Ollaan tässä suunnilleen keskellä rakennusta tässä näin. Sitten on tässä Burger Kingin laitettu, joo. Sitten kotipizza myös. Jotenkin niin outo paikka vaan näille. No, vilkkaan tien varrella, niin ei kyllä tämmöistä asiakkaita riittää. Ei sinällään, niin kuin, mutta... Kuitenkin, että ei tämmöiset joka paikassa näy tämmöisiä kuitenkaan, että on kaksi niin pikaruka paikkaa, niin kuin tämmöistä isomman ketjun. Tämä on ihan kuitenkin keskellä peltoa, mutta on täällä kuitenkin liikennettä, joo. Aloittaa nyt tähän. Hei, miten se heitti 20 metriä? Mitä nyt täällä tapahtuu? No, ei voi mitään. Saatiin kuitenkin täydet pistet, niin haittaa. Hei, nyt on pekka kuvaa. Nyt tämä on paha, koska ainakin iso kauppakeskus. Mä yritän niin löytää, että joku nimi täällä. Apteekissa on niinku, tää on laitettu 3 kielellä tämä apteekki. Sitten on City Marketti 247, tuolla lukee Ruoholahti. Kauppakeskus Ruoholahti. Jaa. Mikähän Ruoholahti nyt tämä sitten on? Mä tuon Ruoholahti ei jossain kuulu, se varmaan liittyy tänne Helsinkiin, liittyy tämä. Ruoholahti kuulostaa, niin kuin, mä niin itse yhdistän sen päässä Helsinkiin. En tiedä niin kuin, tarkemmin missä täällä se on, mutta eikö tuolla näköjään ajaa, löytyy. Mitä sitten löytää? No Sittari on tässä, kauppakeskus tässä, okei. Mutta pitäisi niin kuin, päätellä kummalla. Me ei ole ainakaan tässä, ei ole ainakaan tiellä, tämä on kävelytie. Oliko tässä se... Vissiin tässä sisäpihalla nyt ollaan. Tämä on varmaan tämä alue, missä ollaan tämä. Joo, en mä tässä niinku muuta kyllä keksi. Tässä meitä on pakko olla. 10 metriä, no niin. Se oli helppo, vaikka oli kuvauksena kuitenkin kaikki vihjeet. Nyt sitten on vähän vaikeampi.
Nyt on pelkkä kuva taas. Ollaan Ostarin sisällä, ei näy missään Burger Kingia, se on varmaan täällä tullut sitten tilalle. Jaahas. Ei niinku mitään kädyä tästä oo. Kuka tämän mukaan voi tietää, ellei täällä oo käynyt. Ei niinku täällä ole mitään niinku semmoista, mikä viittaisi johonkin tiettyyn paikkaan. Tuolla on Burger King vissiin tuolla. Niin varmaan saatu kuvaa otettua sitten tuolta. Täällä ei niinku missään ole esimerkiksi ruotsin kieltäkään näkyvissä, ei oo. Ei oikeastaan täällä ole mitään näkyvissä. Muuta kuin muutama ihminen. Ei tässä nyt oikeasti voi sanoa mitään. Tämä on ehkä tämmöinen pienehkö ostari. Pari kerrosta vaan. Mikä se on mahdollinen läpikulku tässä saattaa olla. Varmaan onkin, joo. Eipä nyt tästä voi kukaan tietää yhtään, mitä ellei täällä ole käynyt. En ole täällä ainakaan kyllä käynyt tietääkseni. Ei saa ruokalistastakaan mitään selvää. Pizzabaari. Lounas Italiano. Ollaan Italiassa selvästi. Joo, Napolissa ollaan. Joo, mihinkään nyt tämän laittaisi. Täällä on tämä etelä tietenkin se, mistä voi niitä pistettä yrittää kalastaa. Mutta nyt en lähde sinne. Mä haluan ottaa niinku riskin tässä. Nyt pelataan niinku... Vähän niinku oltais nyt, haluatko miljonaari ohjelmassa ja oltais viimeisessä kysymyksessä. Oltais käytetty 50-50 siihen. Nyt pelataan niinku... Tai no ei ehkä 50-50 ehkä, vaan pelataan niinku... Lähettäis arvaamaan sitä miljoonan kysymystä. Eli niin kuin 1/4 tavallaan, ihan heti tätä satusta yritetään arvata. Mä oon sama nyt ylinen tässä, vaikka onkin periaatteessa pahempi. Mä ainakin sulen Kuopion pois. Sulen tämän länsirannikon pois. Tää nyt jää tavallaan Jyväskylä, Tampere, Hämeenlinna, Lahti, Kouvola, Lappeenranta, Mikkeli, Savonlinna, Joensuu, Turku. Ehkä Rauma ja Pori. Tämä nyt akseli jää tähän. Tämä on tosi niin kuin iso akselialue. Vähän pitää hajauttaa kuitenkin, iskettää Lahteen. Ei mulla oikeasti ole mitään kärryä. Tämä on ihan niinku... Nyt se ehtiä neulaista heinäsuovasta. Tai jostain heinäkasasta, missä ikinä onkaan, joo. No, kuitenkin otin etelässä. Sitten otettiin riski. Se oli väärin. Helsinki niinku tällä mylly... Eikö se oli Itiksessä? Aha, no joo. Voin varmaan sitten monittuun tunnistaa. Se vaan niin näytti tosi pienelle, mutta on tämä aika iso tämä. En ole ikinä täällä käynyt, mutta kyllä kaikki nyt on kyllä tietää tuon paikan, mutta niin ei voinut tietää. Hetkinen. Ja taas on kuvaa. Ja vaikea päätellä, en ole ainakaan tälläkään käynyt kyllä ikinä. Tämä on jokin tämmöinen outo tämä. Ja tästä tulee meille joku kauppahallityyppinen. Tämä ei ole kauppahalli olekaan, mutta... Joo, nyt tämä laittaisin Helsinkiin. Tuon katon takia, en tiedä minkä takia, mutta niin. Nyt ei niin kuin mitään selvää näistä saa teksteistä. Ja nyt saa selvittää, miten laaja tämä periaatteessa on. Se voi tulla sivullekin kaartaan noista päädyistä. Otenkin nyt vähän huono, kun tässä on kuitenkin Burger Kingin mappi. Tällä kertaa ei näy ruokapaikkaa missään kyllä. Ja joo, se voi olla tässä, tai jos se voi olla tässä, että se on niinku, ei saatu parempaa kuvaa, mutta... Silleen tähän myös aika huono kartta ollut tekijältä kyllä. Kyllä tämä Burger King on muullakin kuin näissä ostareissa varmasti. Ei nyt näistä voi mitään sanoa, kun en ole käynyt tälläkään. Ihan vaan hatusta tuonne. No se oli... Eikö se oli taas Itiksessä? Ei oo totta.
Tuskin täällä on tuo kahta Burger Kingia, mä veikkaan. Näitä on mennyt saman kohan kaksi kertaa. Juu, semmoista. Kartan tekee iso minus etiin. Nyt saatiin yksi kohta, semmoinen, missä ei olla nyt taaskaan niin tuolla sisällä, mutta... Ne voi liikkua. Tuolla nähdään bussi, tuo hyvä tippi, joku tuntee niitä bussi liikenne niitä värejä esim. Tuo nyt perissä voi mihin tahansa täsmätä tuo. Voi olla esim. Turku voi olla, että Helsinki veikkaisi. Täällä on Fortumin latausasemakki. Mitään sähköautolle tunnukset löytyy. Nyt tässä on tuskin mitään paikan nimeä löytyy tähän. APC. Nyt tässä on APC-ravintolan pihalla tällä jossain takapihalla sivulla. Kerros, ateria, 790, Scanburgeri. Kuulostaa aika saatana halvalle. Hei. Tuolla on kyltti. Ei nähdä mitä se lukkee, onko tuo vaan bussi tai taksi joku kaista, bussikaista. Tuollakin menee linja-auto. Ja valkoinen perä ja sininen tuo keula. Se vaan tässä. On niinku mielenkiintoinen kohta kuitenkin. Vaikka nyt ollaankin täällä takapihalla käytännössä, tällä ei ole mitään vihjettä. Joo, se Burger King on tässä rakennuksessa, mä en tiedä sen, mutta olisi kiva nähdä se julkisivu. Sama kuin olisi joku S-Market-kartta, olisi kuva lastauslaituri tässä takapihalta. Ja vähän on niin vaikea sen päätellä. Mutta mä nyt sanoisin, että ollaan Turussa, en mä nyt niin muuta keksi tähän. Sekin oli ihan niin täysin heitto. Lukee Aso tai joku Laakson loppu tulee. Ei näytä tutulle maisematkaan, niin meikälän heittää Turku, en mä tiedä miksi, mutta mennään nyt sinne. Mä ei paltu siellä, oltiin taas Helsingissä. Tai no Espoossa. APC Nihtisilta. No, 500 pistettä kuitenkin. Karttana oli kyllä aika huono. Okei, tässä osuukin niinku, aika niinku moniin tälleen nappiin arvalleen, mutta... Vaikka nyt olisi sanonut kaikki, että täysin oikein olisi ollut silti huono kartta, kun tämä nyt niinku... Mä taisin nähdä yhden Burger Kingin ekakorhassa. Ja yhden kuvan niinku, jossa alakulmassa näkyy pikkusen Burger King, ja muuten ei niinku se näkynyt kuin ravintolla ollenkaan. Aika outo. Mä olisin voinut kuvitella, että mä olisin ollut kuollut niinku Suomen Ostarit-kartta enemminkin, johon on lipsahtanut joku APC-kohta. Eli ei jatkoon kartalle kyllä. Aika tässä lukee ketään, että mä en sanonkin alussa tuo, että mä koin kyllä kuvia. Mä ymmärsin vähän väärin, mä ajattelin tuon, että huono kartta, kun ei ole kuvia niistä paikoista suoraan. Tää voisi vaan liikkua pelkästään. Mä ihmettelin, mikä tuo juttu on, mutta näköjään huono, koska ei ole niitä kuvia niistä saatana ravintoloista. Joo. Kartta ei voi suositella, mutta tulipa nyt pelattua. Kiitoksia ja hyvää yötä. Se on hei hei. Ai että kun on hyvä. Raattoo. Paskas housusta vaihtaa. Leipä jonon lahustaa. Adoklissa mitä vaan. Kohta taas kapuita taas. Paskas housusta vaihtaa.